Viime jaksossa mä tuskailin sen kanssa, että mä en voi enää vaikuttaa yksin mun lämmityksen päästöihin, vaan että se on suurempi poliittinen kysymys, miten me energiaa tuotetaan. Tässä jaksossa mä yritän selvittää, miten saadaan saastuttaja maksamaan poliittisin keinoin. Ilmastouutiset! Uutisista hyvää iltaa. Aika usein kun on puhunut asiantuntijoiden kanssa ilmastokriisin ratkaisemisesta, niin puhe kääntyy päästökauppaan. Mä yritän nyt tällä videolla selvittää sulle, mitä päästökauppa oikein tarkoittaa. Jos sä oot yhtiö ja haluat polttaa fossiilisia polttoaineita, niin sun täytyy ostaa EU:n päästökaupasta päästöoikeuksia. Tässä systeemissä on kuitenkin ihan helvetisti ongelmia. Ongelma numero yksi. Päästöt on liian halpoja. Hinnat on pitkään ollut jossain 5-10 euroa per päästetty tonni. Mutta nyt päästökauppa on pyritty korjaamaan. Hinta lähtikin tuossa tänä vuonna nousuun. Nyt se on tullut taas vähän alaspäin. Riippuen asiantuntijasta sen pitäisi nousta tuonne 30-100 euron välille mahdollisimman nopeasti. Ongelma numero kaksi. Päästöoikeuksia annetaan ilmaiseksi. Melkein puolet näistä saastuttajista ei joudu maksamaan näistä päästöoikeuksista, koska valtiot, eli esimerkiksi Suomi, jakaa näitä parhaille kavereilleen ilmaiseksi. Eli parhailla kavereilla tarkoitaan teollisuutta. Esimerkiksi terästeollisuus, jonka päästöt vastaa 7% Suomen kaikista päästöistä, saa tuprutella ihan ilman maksamatta päästöoikeuksista. Ongelma numero kolme. Vain puolet EU:n päästöistä kuuluu päästökauppaan. Maatalouden päästöt, liikenteen polttoaineet, EU:n ulkopuolelle suuntautuvat lennot, rahtiliikenne ja kiinteistökohtainen lämmitys ei kuulu päästökauppaan. Tähän kun lisätään vielä se, että melkein puolet päästöoikeuksista annetaan tosiaan ilmaiseksi, niin voi sanoa, että noin 1/4 on mukana tässä koko häkkyrässä. Hieno systeemi. Näitä ongelmia voi korjata. Vähennetään EU:n maksimipäästöjen määrää nopeammin, vähennetään ilmaisjakoa nopeammin ja sisällytetään päästökauppaan kaikki mahdolliset päästölähteet. Mutta sitten mä mietin, että tarviiko meidän nyt sitten odottaa niitä EU:n päätöksiä? Voidaanko me mitään tehdä täällä Suomessa? Mä kysyin kaikilta kansanedustajilta ja kaikilta puolueiden puheenjohtajilta kantaa siihen, että voidaanko tehdä vaikka tämmönen brittityyppinen hiilivero kautta lattiahinta, eli carbon pricing support systeemi, vaikka täällä Suomessa. Niin vastaus oli, että ihan paska idea, ei pysty tekemään, ei pysty tällaiseen lähteen. Jos mä ihan nopeasti käyn tässä läpi nämä puolueiden vastaukset. Keskustan mielestä tämmöistä ei tarvita, koska kaikki oikeastaan on menossa ja mitä parhaimpaan suuntaan sekä EU:ssa että Suomessa. Kiitos varmaan sitten hallituksen. Kokoomus olisi valmis säätämään tällaisen, jos mukaan saadaan Pohjoismaat, Baltia ja Saksa. Demareilta hän on vieläkäs saanut puolueen virallista kantaa. Hienoa. Vihreät on valmis säätämään Suomessa, mutta mieluiten koko Pohjoismaissa. Tätä mä vähän epäilen. Osmo Soininvaarakin, pitkälinen vihreä, sanoi, että tämmöinen romuttaisi koko sähkömarkkina, jos tämmöinen pelkästään Suomessa säädettäisiin. Perussuomalaiset suhtautuu päästökauppaan ylipäätään kriittisesti. Siniset on valmiita keskustelemaan EU-tasolla ja Vasemmistoliitto on valmiita keskustelemaan EU-tasolla. Eli ainoa, mitä tässä niin kuin voisi toteuttaa, olisi Pohjoismaiden ja Baltian joku yhteinen tämmöinen hiiliverosysteemi hässäkkä, mutta enpä tiedä, että kuka sitäkin nyt sitten otsahiessä neuvottelee. Mutta sitä odotellessa voidaan hei laittaa torkkupeitto rinnuksille ja odotella sitten EU:n päätöksiä, että voidaan sieltä sitten sen mukaan sitten mennä, että ei tässä kato tarvita hötkyilemään alkaa, että ei mitään, kato, nämä on iso juttu, niin ei me täällä mitään voida tehdä. Ei sun kannata edes mitään ajatella tai tehdä. Ei tässä yksi ihminen voi, tiäksä, päättää, että kyllä tämä on niin suuri asia, että tämä on EU-tason asia. Melkein sanoisin, että on globaali asia, että me ei täällä voida oikein mitään. No, Markku Ollikaisen mukaan tällaiselle kansallisellekaan hiiliverolle ei olisi estettä, mutta En näe, että sen tarvitsisi olla sidoksissa siihen, että kaikki EU-Pohjoismaat sitä tekee. Kyllä, se verolla voidaan ihan hyvin täydentää meidän ilmastopolitiikan kunnianhimon kasvua. Mutta ihan sanon. Ensi videossa mä palaan kiinteästi taas tuohon omaan erikoisalaani, ainoaan erikoisalaani, eli mun henkilökohtaisten päästöjen laskemiseen. Mä menen sinne piipertään, niin menkää te kattoo jotain oikeeta uutisia. Todennäköisesti tulet niinku täysin sekoomaan. Mitä järkeä tuossa on?